Nyt voit kuntoilla ylimääräiset kilot pois ja vaihtaa Belton kropan kiinteisiin lihaksiin nopeammin ja helpommin kuin ikinä uskoit olevan mahdollista. Saammeko esitellä uuden Abdur Twistin, joka on täysin uudelleen muotoiltu viimeisintä teknologiaa hyväksi käyttäen. Siinä on monia uusia ominaisuuksia ja sen tehokkuus on tieteellisesti todistettu. Mikä on Abdur Twistin salaisuus? Biometrinen synergia. Rakenna jänteviä lihaksia, vahvista vatsaa ja selkää ja polta tuhansia kaloreita aerobikia muistuttavan treenauksen avulla. Tuplaa treenituloksesi ja lyhennä treenausaikasi. Vain muutama minuutti päivässä takaa hauskan ja mullistavan koko kehon kuntoannoksen, vaikka TV:tä katsellen. Selkätuki ja kaarevat käsinojat auttavat sinua ihanteellisen asennon löytämisessä. Ainoastaan Abduerin patentoitu Torsion Flex-tekniikka aktivoi lihaksia tavalla, johon muut kuntoharjoitukset eivät kerta kaikkiaan pysty. Sisemmät, ylemmät ja pitkittäiset vatsalihakset saavat kaikki harjoitusta ja jopa selkäsi. Voit viimeinkin sanoa lopulliset hyvästit jenkkakahvoille. Uudet vääntöharjoitukset aktivoivat samanaikaisesti myös alavartaloasi sekä muotoilevat pohjelihaksiasi, takamustasi ja reisiäsi. Voit säätää vastusta siten, että se sopii niin vasta-alkajalle kuin huippu-urheilijallekin. Lisäksi Abdur on uskomattoman miellyttävä käyttää. Vaahtomuovinen rullatela antaa virkistävää ja terapeuttista hierontaa kerta kerran jälkeen. Abdur Twist on niin tehokas, että amerikkalainen terveydenhuoltoorganisaatio suosittelee sen käyttöä. Sen erittäin luja teräsrakenne takaa pitkän käyttöiän. Lisäksi se on helppo taittaa kokoon, mikä helpottaa sen säilyttämistä. Nyt voit muuttaa vartalosi ja elämäsi Abdur Twistin avulla.